tulkaa turvaamaan sosiaali- ja terveyspalvelut Vantaalla. Tulkaa allekirjoittamaan adressi Vantaan uudelle terveyskioskille. Oli siellä kuulemma jotakin tapahtuu. Vantaan kaupunki on valinnut saman linjan kuin Suomen valtio, joka muuten vetää sitä linjaa tänään Heurekassa. Siellä on ministerit ja puolueet ja eturyhmittymät elinkeinoelämän keskusliitosta paikalla keskustelemassa siitä, miten me lähdetään seuraavaksi leikkaamaan siitä SOSTERista valtakunnallisella tasolla. Tilanne on kuitenkin se, että sieltä on leikattu jo niin paljon, että esimerkiksi täällä Vantaalla se on käytännössä tarkoittanut sitä, että toimeentulotukihakemusten jonot kasvaa, terveyskeskuksiin lääkärille ei saa aikoja, ja sitten kun saa, niin välttämättä ei tahdo päästä hoitoon siitä. Tai sitten vaihtoehtoisesti lähdetään suoraan erityissairaanhuollon puolelle jatkotutkimuksiin, mikä tulee Vantaalle hyvin kalliiksi. Meidän mielestä oikea tapa toimia Vantaalla on se, että välittömästi lopetetaan nämä sosiaali- ja terveystoimen leikkaukset, niistä ei ole varaa leikata enää ollenkaan. Ja kun me saadaan tämä ensin läpi, niin sen jälkeen haluaisimme, että täällä Vantaalla kokeiltaisiin Imatran mallia. Imatran kaupungissa kokeiltiin, että mitä se tarkoittaa, jos ihan oikeasti panostetaan rahaa ennaltaehkäisevään toimintaan. Entäpä jos ne ongelmat hoidettaisiinkin ennen kuin niistä tulee isoja ongelmia. Ja siellä arveltiin, että tällä saattaa olla hiukan kuluja vähentävä vaikutus. Mutta se vähensi niiden kuluja täällä sosiaali- ja terveyspuolella 20% budjetista. Se oli dramaattinen pudotus, se oli niin suuri pudotus, että ne imatralaiset itse hämmästyivät siitä. Ja kuitenkin se on ihan järkeen käypää. Näinä voitte myöskin mittauttaa verenpainoa. Tilaisuus on osa tapahtumakokonaisuutta Korpivaellus Heurekaa. Tänään nimittäin 50 maan päättäjää kokoontuu Heurekalla suunnittelemaan sitä, millaiseksi maan tulevaisuus muodostuu. Ja sama jatkuu sitten budjettiriihessä kohta alkaneella viikolla. On pelättävissä, että meillä on edessä uusia verotuksen painopisteen muutoksia, kuten uusien arvonlisäverokohteiden ottamista, samaan aikaan kun yhteisöveroa on alennettu pelkkiä työllistämislupauksia vastaan, jotka yritykset ovat jo pettäneet etukäteen. Täällä on tarkoitus allekirjoittaa adressi Vantaan sosiaali- ja terveystoimen leikkauksia vastaan. Tapahtumia järjestävät tänään Vahti ry, joka järjesti jo aamupalan muutamalle ministerillekin aamulla, mutta ennen muuta vantaalaisille köyhille. Toinen järjestävä ryhmä on Vantaan vapaaehtoiset valvojat Lotsnovit ja kolmantena Vantaan köyhät. Köyhät, liittykää yhteen, tulkaa allekirjoittamaan adressi ja puolustakaa oikeuksianne. Toivomme, että täällä Vantaalla myös herättäisiin siihen, että budjettivarmisteluissa sen sijaan, että tuijotetaan sitä viivan alle jäävää summaa, mietittäisiin ihan oikeasti, mitkä on ne vaikutukset vantaalaisten arkeen, mitä niillä numeroiden siirroilla tehdään. Ja ennen kaikkea, että jos pitää säästää, niin miten säästetään oikein? Ei kannata säästää niin, että tänään meillä jää 100 000 euroa plussan puolelle, mutta huomenna pitää olla jo 500 000 maksaa näiden säästöjen kustannuksia. Se on tyhmää säästämistä. Sormet irti SOSTERista.